Huomenta vaan, huomenta vaan. Se on iso päivä tänään. Tervetuloa tosiaan katsomaan mun elämäni raskainta päivää, niin fyysisesti kuin henkisesti. Elikkä matkalla ollaan kohti Yllästä, kello on nyt 7 aamulla. 9 alkaa numeroiden jako ja 11:15 lähtee sitten linja-auto, kisabussi sinne Hettaan, mistä tämä kisa starttaa. Ja kisahan alkaa, startti on kello 13:00. Ai että jännittääkö? Ei kai sentään. Viimeiset pari päivää on ollut tosi rauhallisia kyllä itellä silleen, että on ollut levollisin mieli. On tehnyt treenit niin hyvin kuin on itse osannut tehdä ja valmistelut kaikki tehnyt niin hyvin kuin vaan itse pystynyt. Niin sitten viimeiset pari päivää on ollut vaan silleen, että no, ei tässä ole enää oikein mitään tehtävissä, niin turha tässä oikeastaan stressata sitten, että kisapäivä vihdoin tulee. Ainahan sitä toivoisi, että vitsi voisi vielä viikko lisää aikaa treenata ja muuta kaikkea, mutta ei oikeesti, ei sillä ole mitään merkitystä. Joku viikko lisää, niin se ei oikeesti vaikuta. Siis tää on niin pitkä matka, tää 160 kilometriä ja mitä vaan voi sattua. Sitä voi taittaa nilkkasat tai jotain tuolla kiviikossa väsyneenä. Mutta mä oon vaan tyytyväinen, että se on nyt tänään. Mä oon oottanut tätä pitkään. Mä oon pelännyt tätä pitkään. Nyt mä en enää jaksa pelätä. Mutta mulla on tässä 2 muuttujaa. Eilen katoin säätiedotteita ihan huvikseni, että minkälaista keliä on luvannut. Lämpötila nousee sinne 30 asteeseen, niin se alkoi mua pelottaa, koska mullahan on aina vaan käytännössä mustia vaatteita. Hirveässä paniikissa lähdin sitten tuohon paikalliseen G-Sporttiin, että ei teillä olisi mitään oikeesti teknisiä paitoja, jotain vaaleita, valkoisia tai jotain. Ei niillä valkoisia ollut, mutta niillä oli tämmönen vaalean sininen tekninen paita, missä on jonkunlainen aurinkosuoja. Ja mä paloin silloin maanantaina, niin pakko olla pitkähihainen. Sitten mä laitan jonkun kaulahuivin tuohon niskaa suojaamaan sitten jonkun tuubihuivin. Tästä tulee raskas päivä. Siis tästä tulee oikeesti raskas päivä. Mä tiedän sen. Toinen muuttuja on se, että mä nukuin viime yönä tasan 4 tuntia. Kyllä se tuli sitten alitajuntaan lopulta tämäkin kisajännitys. Ja mun pitäisi pystyä nyt juoksemaan sitten vuorokausiputkeen. Kuitenkin mä oon silti optimistinen, koska yleensä väsyneenä lähtee niin hyviä lenkkejä muutenkin, että mä toivon, että se kääntyy samalla tavalla tähän kisapäivään kanssa, että väsyneenä lähtisi hirmu hyvä treeni tänään, mutta ei voi ennustaa. Ei voi mitenkään ennustaa. Näillä mennään. Otetaan vastaan kaikki mikä tulee, semmosena kuin se tulee. Eipä sitä tavallinen kuolevainen muuhun pystykään. Että pyritään parhaaseen ja maaliin pyritään vaikka väkisin, vaikka konttaamalla. Että ei tänne tultu luovuttamaan. Tätä varten on reenattu niin kovasti, että en mä anna periksi. En anna periksi, ellei jotain oikeesti terveydellisesti tapahdu semmoista, että on pakko luovuttaa. Jos vain jalat kantaa ja sydän kestää, niin maaliin mennään vaikka väkisin. Ihan sama kuin paljon väsyttää. Joo, ja mä yritän taas olla mahdollisimman rehellinen tämän videon suhteen silleen, että yritän tuoda kaikki tunteet kyllä esille varmasti semmosena, kun ne mieleen juolahtaa tuolla matkan aikana, että en kaunistele mitään. En kaunistele mitään. Kyllä se on silleen, että mä haluan itekin muistaa sitten joskus, kun mä katson näitä videoita jälkeenpäin, että mille se oikeesti tuntuu. Että toivottavasti tästä nyt tulee sitten mahdollisimman rehellinen video teille katsojillekin. Että näette vähän, että mitä se meikäläiseltä vaatii henkisesti tämmönen reissu. Ja katsotaan, mitä kaikkea sieltä nyt vastaan tulee. Tilanne näyttää sitten. Joo. Niin, tossa
No niin, täällä sitä nyt ollaan hotelli Ylläskaltion pihassa täällä parkkipaikalla. Kisanumerot on haettu. Numero 2111, 160 kilometriä. Nyt pitäis ruveta vähän katsoa. Kävin ostaa kobsalaatin, mutta vähän harmittaa. Ei ollut lohisalaattia, mitä mä oon yleensä syönyt ennen ultraa. Menee feng shuit ihan sekaisin nyt, mutta pitäis ruveta nyt laittaa kamaa vaan näihin droppageihin. Tässä on tosiaan 2 droppagia, toinen on Pallaksella ja toinen on Peurakaltiossa. Pari ylimääräistä paria kenkiä, sitten on vaatteita kaikkea ja eväitä. Pallakselta lähdetään juoksemaan sitten yötä myöten sinne Yllästä kohti. Koska mennään yötä myöten, niin mä mietin, että mä otin sinne nyt varuilta pitkälahkeiset housut, jos viilenee niin paljon, tuskin viilenee, nimittäin nyt on aivan järkyttävän kuuma pari päivää. Mutta voi suojautua hyttysiltäkin sitten, jos on pitkälahkeiset housut. Sitten on sukat pihavaralle, jos tarvii vaihtaa. Ja mä nyt mietin, että mulla on täällä toiset Salomonin Speedcross 6, mitkä nää oli viime vuonna siellä satasella, niin mä pistän nää nyt tuonne, vähän on kurassa. Mutta ei se mitään. Ja sitten eväitä mukaan. Katsotaan mitä eväitä mulla on. Aina ja ihan varalle yhdet varabokserit, kun ikinä ei tiedä mitä tapaa. Ja eväitä mitä mulla lähtee mukaan, niin on sitten 1 pussillinen pekaanipähkinöitä ja saksanpähkinöitä, Olympuksen oliveja ja Filoksen oliveja, pemmikaania. Ne jotka ei tiedä mitä on pemmikaani, niin pemmikaanihan on käytännössä vaan kuivattua lihaa, kuivattuja hedelmiä. Tai ne hedelmät on täysin vaihtoehtoisia. Siihen voi laittaa myös marjoja kuivattuna, mitkä on vetty blenderissä ihan semmoiseksi jauhoksi. Sitten lisätty pikkusen suolaa ja lopuksi naudan talia. Niin se sitoo nämä yhteen ja niistä tulee tämmöisiä patukoita. Tää on oikeeta semmoista niinku survival foodia monen sadan vuoden takaa tuolta Jenkeistä, kun ne bisoneita vetivät ruuaksi ja tekivät tämmöstä niinku selviytymisruokaa, mikä säilyy oikeasti vuosia, jos tämä oikein tehdään ja oikein säilytetään. Tämä tein eilen, joten kyllä mä uskon, että tämä ihan hyvin säilyy tämä reissu ainakin. Tätä tulee nyt jokaiseen dropbagiin ja sitten heti lähtöön starttiin. Tässä on oikeastaan eväät, mitä mulla on sitten siellä mukana. Ja sitten mitä tulee sieltä huoltopisteeltä otettua, niin oikeastaan suolakurkkuja ja banaania. Viime vuonna mä otin suolakurkkuja tälle niin ihan matkalle suoraan, mutta tällä kertaa mä en niihin suolakurkkuja en ota turhaan painoksi, koska niitä saa kuitenkin sieltä sitten huoltopisteeltä. Mä nyt yritän hioa tätä minun ruokapolitiikkaa kisalta vähän paremmaksi. Ja sitten on kuivatut hedelmät, mitä tässä pemmikaanissa on sitten, niin on tämmösiä luomuaprikooseja kuivattuja. Mä kuivasin niitä vielä lisää sitten airfryerissa, kun näähän on vähän tämmöisiä niin kuin syöntipehmeitä. Mä kuivasin niistä ihan korppuja ja sitten banaania. Niissä on paljon kaliumia, mikä on tosi hyvä elektrolyytti juoksemisen kannalta. Ja sitten toki on taas salainen ase, merisuolaa. Sitä tulee 1 pussi mulla tuonne Liiviin matkaan sitten. Ja mitäs muuta? 12 tablettia Dexalin urheilujuomaa. Näissä ei ole hiilareita yhtään, eikä kofeiinia. Mä katoin, että näissä ei ole myöskään kofeiinia missään. Että tässä on 4 eri. Tässä on appelsiinin makuusta, sitten on mansikka, lime ja sitten on metsämarja. Jokaista 4 tablettia. Pakko ottaa vähän eri makuja matkaan, koska sit kun sä tuolla helteessä taskulämminnyttä urheilujuomaa juot litratolkulla, niin se voi olla, että jossain vaiheessa rupeaa tökkimään. Niin ehkä se menee vähän paremmin alas, kun on vähän eri makuja, mitä sitten vaihella. Sitten toiseen dropbagiin sinne Peurakaltiolle tulee samat eväät. Sitten tulee vähän eri kengät. Tulee tämmöiset Haltin polkujuoksukengät, mitkä mä ostin. En oo muuta kuin 1 kävelylenkin on näillä käynyt heittämässä. Mutta oikeastaan nämä ei ole polkujuoksukengät, vaan nämä onkohan nämä vaelluskengät? En mä oikeastaan tiedä mitkä kengät nämä on. Mutta nämä on kuitenkin uudet. Alennuksesta niin ostin sitten pois pyörimästä. Mutta ne tulee sitten sinne Peurakaltiolle ihan varmuuden varalle. Ja sinnekin tulee 1 pari sukkia. Sitten tulee toiset juoksusortsit. Ja sinnekin 1 pari sukkia ja 1 varabokserit. Ja no on siellä 1
lyhythihainen paita sitten, mutta se on luvannut hellettää huomisellekin ja kirkasta auringonpaistetta, niin en mä tiedä pystyykö tuolla lyhythihaisella menemään. I don't know. Mutta tässäpä nämä setupit on, mitä mulla nyt sinne mukaan lähtee. Ja liiviin on pakattu 3 lötköpulloa, 2 on taskuissa, 1 on varalle selässä, mitä mä tarviin luultavasti sitä ennen pallasta. Se toisen huoltopisteen ja pallaksen välillä on 34 kilometriä, niin mä joudun siihen varmaan ottaa käyttöön se 3. lötköpullon kanssa. Ja sitten on tämä juomarakko selässä. Ja sitten on kaikki pakolliset varusteet, mitä tarvii listan mukaan laitettu, niin plus GoPro-tarvikkeet ja vara-akkua ja bla bla bla, että sitten riittää matskua kuvata. No onko vähän liioittelua ottaa 2 varakengät ja kaikkea 2? No on. On totta kai, mutta fakta on se, että kun tuolla ei ikinä tiedä mitä tapahtuu. Luultavasti mä en vaihda kenkiä kertaakaan, enkä sukkia kertaakaan, koska nämä on hyvät sukat, mitkä mulla on nyt nämä korkeavartiset. Ne mulla on ollut kaikilla ultrilla tasan tarkkaan nämä samat sukat. Ja ne on toiminut aivan loistavasti. Ei ole tullut rakkoja yhdelläkään matkalla vielä näillä sukilla, eli mulla on vahva luotto näihin, joten jos ei jalat ala temppuilemaan tai sukat kastu tosi pahasti, niin sit mennään samoilla sukilla loppuun asti, mutta kisanumerot vyötäröllä ja ruvetaan syömään vähän kobsalaattia. Ketona mennään taas. Niin kuin aina ennenkin, se on toiminut mulla tosi hyvin. Jos joku homma toimii, niin ei kannata muuttaa sitä. Ei kannata muuttaa sitä. Se on mun periaate. Älä vaihda sukkia, jos ne toimii. Älä vaihda kenkiä, jos ne toimii. Älä vaihda ruokavaliota, jos ne toimii. Ainut oikeastaan mikä iso muutos mulla nyt on, niin on tämä paita, kun ei ole se musta kompressiopaita tosiaan, vaan tämä vaaleasininen tämmönen auringon. Tässä on joku UV-suoja tässä paijassa ilmeisesti, mikä on oikein hyvä tälle reitille. Ja käsittääkseni Hettapallas välillä siinä ei ole auringonsuojaa yhtään siinä matkalla. Eli tietääkseni. Ruvetaan syömään ja sitten vien dropbackit takas tonne Ylläkselle ja hypätään sieltä sitten bussiin kohti Hettaa. No niin, nyt on dropbackit pakattu ja ollaan menossa takas tuohon Ylläksen kisa-alueelle. Tää on vähän kummallista. Tuntuu täysin absurdille lähteä nyt. Puoli vuotta jännittänyt tätä. About puoli vuotta sitten mä maksin sen osallistumismaksun. Treenannut aivan sikana sitä varten. Silloinhan se oli vaan, että nohan tässä on vielä puoli vuotta aikaa. Mutta sitten kun oli enää kuukausi jäljellä, niin oli vaan silleen, että meidän hitto se kaikki aika hävisi yhtäkkiä. Hirveä stressi viimeisen kuukauden ajan ja sitten viimeinen viikko tuli ja sitten rupesikin aika matelemaan taas. En tiedä. Kyllä mä nyt on niin hyvin valmistautunut tähän kuin on pystynyt, että ei tässä paljon muuta olisi voinut kyllä tehdä. Että otetaan vastaan se mikä tulee ja koitetaan pärjätä. Plus 28. Siinä se on maaliviiva. Yritän visualisoida itteni tuo. Sitä visualisointia tarvitaan kisassa varmasti tosi paljon. On tästä 1 sekunnista kiinni, kun tuo maaliviiva yli. Ei paha. Helppo homma. Kohta lähtee. 17 minuutin päästä on starttia. Aivan järkyttävän kuuma, niin kuin on tullut varmaan jo aivan selväksi. Kyllä vetää nöyräksi tuo bussimatka tänne Hettaan tuosta Ylläkseltä. Ensin tullaan bussilla Ylläkseltä Hettaan ja sitten juostaa takaisin. 2 tuntia bussissa. Yritetään olla skarppina nyt ja en mä tiedä mitä tästä tulee. Mut ikävä ostaa apteekista aurinkorasva, kun oli kaupasta loppunut. Ja on kaikki paikat kyllä rasvattu ja sitä myöten ollaan kyllä valmiita. Ei muuta kuin pääsis vaan nyt lähtemään. Loppus tämä oottelu. Olen tässä ooteltu jo puoli vuotta. Hyvänen aika. Let's do this.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, go! Hyvää matkaa arvoisat 160 kilometrin juoksijat. Nauttikaa matkasta. Pitäkää huoli itsestänne, pitäkää huoli toisistanne. Koskaan ei ole liian kiire. Jos olen tarvitse apua, mitä apua annetaan. Finally. Mitta numero 1. Kävele ylämäät, juokse alamäät. Eka huoltopiste tulee kohta. Aikaa kulunut kohta tunti 10 minuuttia. Melkein 12 kilometriä. Äkkiä vaan pullot täyteen ja juomarakko täyteen ja sitten jatketaan matkaa. Ja saman tien ei jää siihen munimaan sen kummemmin. Vihdoinkin kunnon poluilla. Pääs pois tuolta asfaltilta ja hiekkapieltä. Nyt tuo ensimmäisen huollon jälkeen. Kohta noustaan vissiin Pyhäkerrolle, jos minä oon ymmärtänyt oikein. Toinen taktiikka. Vietä huoltopisteellä mahdollisimman vähän aikaa. Ei se matka lyhene siellä istuskellessa. Juomapullot täyteen, pikkusen banaania, suolakurkkua. That's it. Ja se saa riittää, sit vaan matka jatkuu. Sit ollaankin jo tämmöisissä maisemissa. Kolmas taktiikka on olla sen verran rivakka, että ennen 11 olisi Pallaksella, koska Pallakselta lähtee 11 100 kilometrin juoksijat ja niitä on melkein 500. Eli siellä Pallaksen jälkeisellä mettäpolulla on muuten aika ahasta, jos siihen pahimpaan sumaan sattuu sinne. Joten pitää koittaa kerätä Pallakselle ennen sitä, ja Pallakselle on tuolta Etaasta 66 kilometriä, eli mulla on vielä 51 kilometriä jäljellä ja kello on kohta 3, varttia vaille 3. Eli joo. Voin kerätä. Mutta sitä ei tiedä mitä tässä matkalla tapahtuu, niin ei vielä kuitenkaan olla liian yltiöpositiivisia sen asian suhteen. Joten jengi painelee hirveän itse varmasti noiden vaelluskeppien kanssa. Minä päätin lähteä ilman, joten mä pukin menemään kädellä polvesta. Mikäkin idiotti. Sama kuin yrittäisi nostaa itsensä kengännauhoista ilmaan. Mitä hyötyä? No sitä ehkä jotain hyötyä. Ensi kerralla otan kyllä kepit. Toivottavasti. Jos luonto antaa periksi.
Ihania pikku tunturilampia täällä. Ihana. Ihana, ihana. Ihana, ihana. Highway to hell. Vähän yli 24 kilometriä. Alkaa olla aika poikki. Just lähdin tokalta huoltopisteeltä Ketomellalta ja kastelin pään tuossa. Että teki hyvää kylmällä vedellä kastella pää. Täytin juomapullot ja tuo juomarako ja nyt mulla on 3 litraa nestettä matkassa. Mutta se ei luultavasti riitä, koska tämä seuraava etappi on koko matkan pisin etappi Pallakselle. 34 kilometriä, mikä tarkoittaa sitä, että toivottavasti siinä on puroja matkalla, koska muuten minä kuolen jannoon, se on ihan varma. Tää tulee olemaan varmasti erittäin tuskainen pätkä. I can feel it in my bones. Ja näitä pirulaisia lentää jatkuvasti ympärillä. Mutta joo, ei se mitään, jatketaan matkaa. Kyllä tää 32 kilometriä mittarissa, niin tää alkaa tässä vaiheessa jo tuntua. It's gonna get ugly. Aivan murhaavaa keliä. Haaveilen jo lomasta jonnekin huippuvuorille tai Islantiin tai jonnekin eskimoitten kanssa, sinne inuittien kanssa leikkaamaan jotain hylkeelihaa ja syömään sitä. Jonnekin minne ei aurinko paista. Onneksi tässä olisi vähän mehtää, että pystyy pikkusen olemaan puitten varjossa. Tää on aivan brutaalia, siis aivan brutaalia touhu. On se kun ensin puoli kesää toivoo, että paistas se nyt aurinko. Paistas. Vettä sataa. Sitten kun se kerrankin kun se aurinko paistaa. Ja nyt on silleen, että no voi perhana, oispa talavi. Mistä se johtuu? Miksi ei ole niinku hyvä? Ehkä se riippuu siitä mitä tekee. No en mä tiedä. Talvella ei ainakaan ole noita paarmoja. Eikä näin pirun kuuma. On mennyt vasta 35 kilometriä kohta. Meitsi vaipuu jo synkkyyteen täällä. Onhan tää aivan uskomatonta. Ei. Onhan se. Se on taas se vanha videokollakin pitää ihan täysin paikkansa, että 30 jälkeen kaikki vähänkin ilo. En mä tiedä, onko tässä ollut mitään iloa nyt näillä helteillä, mutta sekin pieni alkaa pikkuhiljaa haihtua ja menee. En tiedä. Pallastunturit olisiko? En tiedä, sinne on vielä 30 kilometriä, niin voisiko ne olla jo nuo? Tuurilla ne on nuo. Nyt on tultu yli maratoni taas tunturissa ja metässä. Vielä olisi 3 maratonia jäljellä. Ei paha.
Ei yhtään paha. Mä ootan, että tuo aurinko laskis, mutta nyt ollaan Lapissa, eihän täällä mikään laske mihinkään. Tuntuu, että lämpötila vaan nousee, mitä iltaa kohti mennään. Ja kello on jo 6:30. Äsken otettiin tuossa purosta vettä jätkin kanssa. Aika samanlainen puro oli, mutta katsotaan, jospa siitä ei nyt mitään basillia saa sitten, mutta pakko oli saada vettä lisää, tämä on niin pitkä väli. Joo, jatkuu. Pikku breikki tässä vaiheessa. Aivan järjetön nousu. Ei lopu koskaan. Tätä on tätä nousua niin älyttömästi. Staying alive, staying alive. Vesi loppuu kohta ja vielä olisi varmaan 15 kilometriä Pallakselle. Hyvin menee, mutta menkät. Kai se on lähettävä. Korkealla ollaan ainakin. Mulla on reidet ihan käyty läpi. Kaikki on annettu. Mä en tiedä miten tästä vielä pitäisi 100 kilometriä selvitä. En tiedä. Lumikerolla ollaan nyt. Aika kovaa nousua. Pääsis nyt vaan äkkiä sinne Pallakselle, mutta sinnekin on vielä 15-16 kilometriä. Mikä tuo? Maailman pieni viu. Ketään ei kiinnosta. Nyt jalkaa toisen eteen, hyvä mies. Tuolla taas noustaan huipulle. Tuota polkua pitkin. Tää on aivan crazyä hommaa. I'm starting to lose hope. Eikä olla vielä edes Pallaksella. Tuo helle oli kyllä paha. Se imii kaikki energiat. Vaikka on yrittänyt mitä tehdä, niin ei ne. Kyllä multa on nyt. Mä luulen, että ei tässä enääkin saada ajasta. Mulla oli tavoitteena alle 26 tuntia. Periaatteessa olisi vielä mahdollista alle 26 tuntia, mutta en mä luule, mä en usko, että musta on siihen. Tuo helle imi kaiken. Kyllä mä nyt yritän kävellä. Oli aika mikä tahansa, niin kyllä mä nyt menen vaikka ryömimällä sitten maaliviivan yli, mutta cut-off-aika on, onko se 35 tuntia vai 36 tuntia, niin kyllä mä nyt siihen mennessä kerkeen helposti. Mutta harmittaa nyt vähän, että tai no eihän sitä tiedä. Sitten kun päästään Pallakselle, pitää siinä pienen breikin, niin tai kylmää juomista ja syö jotain, niin ehkä sitä pääsee vielä uuteen nousuun. Kaikki on mahdollista. Tää on niin pitkä matka, että mitä vaan voi sattua. Mutta nyt näyttää tosi synkiltä. Mutta ei vaivuta siihen. Mennään vaan eteenpäin. Niin viileät. Niin viileät. Taas noustaan tuonne huipulle. En ymmärrä miten näitä nousia on näin paljon. Siellä
se Pallaksen huolto näkyy. Nyt vaan laskettelua sinne. Hyvin on jalka liikkunut alamäkeen kyllä, mutta nuo ylämäät on aivan kauheita. Aivan kauheita. Kohta tulee 66 kilometriä täyteen ja 9,5 tuntia. Puolen tunnin päästä lähtee 100 startti. Tavoite oli olla ennen 100 starttia tuossa huollossa ja kyllä se onnistuu. Jes, kiitos. Jaksaa. Ääni menee perhana. Ei auta. Pakko yrittää puristaa vielä tuonne huoltoon asti. Suoraan Mika Tikkanen ja Joonas Lindell. Nyt on lähdetty Pallakselta. Join paljon. Söin mitä pystyin ja kastelin pää sinahana alla taas. Matka jatkuu. Ei tässä ole enää kuin 100 jäljellä. Naurattaa. Ei tunnu missään. Helppo homma. Tulee taas haastava pätkä, varmaan 40 kilometriä, aika haastavaa pätkää. Seuraavalla huoltopisteellä on 21 kilometriä. Siihen pyritään. Tästä eteenpäin otetaan aina huoltopiste kerrallaan. Hypätään rautapussiin, jos siltä tuntuu. En vaihtanut mitään vaihtoehtoja. En halunnut ruveta kikkailemaan tässä vaiheessa. Nääkamaat toimii hyvin. Silloin mennään näillä. 68 kilometriä ei tultu. Onneksi tuo aurinko laski nyt. Siis tää on niin erilaista, kun täällä pystyy melkein hengittämään tällä ulkona. Mahtavaa. Ylämäät kävellä, alamäät juostaa, jos pystyt. That's the goal. Kyllä tuo teki hyvää tuo huoltopiste. Hetkeksi aikaa pääsi levälle. Heitin maahan ja jalat nostin sitten penkille. Sai vähän veren kiertämään pois. Jalka pohjista. Tuntui hyvälle kyllä. Nyt ei auta muu kuin mennä eteenpäin ja miettiä syntyjä syviä. Come on! Olisiko vähän tehnyt mieli käydä uimassa? Pyhäjoessa. Holy River. Hakemassa vähän pyhän hengen voimaa. Herra armahda, anna mulle jalat. Kantaa tämä loppuun asti. Hitto, mä oon niin kyllästynyt. Siis nousua koko ajan. Siis mä vihaan nousuja. Mä en nouse enää ikinä. Mä käyn tämän loppuun. Sitten en nouse enää ikinä. En nouse edes sängystä. En varmasti. Usko pois. En usko minäkään, mutta aina voi olla. Ehkä se helpottaa. Tai jotain. Sitten näitä kiviä. Nämä ei lopu ikinä. Tätäkin nousua minä on noussut varmaan 3 tuntia kohta. Yhtään juoksuaskelta ei voi ottaa, kun ei jalat kanna ennen. Tämmöisen matkan jälkeen kunnolla muutenkaan. I'm just tired. Älkää kuunnelko minua. Kellokin alkaa olla jo 1 aamuyöstä. Ihmekään tuo jos vähän pää halkeilee välillä.
Kuu paistaa taivaalla. On tää taas komea malaksellinen maisema täällä. Ärsyttävä nousut, kun just kun sulla rupeaa olemaan energiaa, niin se tapetaan näissä nousuissa saman tien. Sitten kun tulisi tämmönen vähänkin juoksittava pätkä, niin sitten ei ole enää mitään annettavaa, kun just oot noussut tänne mäen päälle. Todella puuduttavaa. Ehkä sieltä jostain löytyy taas energiaa mystisestä paikasta. Täällä on upean näköistä. Aivan upeat. Suomen luonto on kaunis. Ei voi muuta sanoa. Astuin mutaan tuossa ennen Rauhala huoltopistettä. Siinä oli semmoista syvää mudakkoa, niin sinnehän se piti käydä. Nyt on toinen jalka hyvinkin kastunut. Ei se mitään, pitää pestä tuo kenkä ja sukkaa ainakin ne mudat pois ja ainakin viilentää, jos ei muuta. Todella kiva. Etsitään hyviä puolia. Jee. Täällähän porukka. Vihdoin päästiin Rauhalla huoltopisteelle. No tätä ei tuu ikinä. – 90 kilometriä. Se on pitkä matka. Se on jo pitkälle yli puolen väli itse asiassa. Ja reilu 10 kilometriä vielä, niin saadaan oma ennätys matkan pituudessa. Mutta loppuun asti pyritään joka tapauksessa. Tai no, alkaa pää luomaan kaikenlaisia skenaarioita ja kuiskuttelemaan mieleen, että pitäisi lopettaa. Mä oon ottanut semmosen asenteen, että mä juoksen aina huoltopisteeltä toiselle ja sitten, että mä voin hypätä rautabussiin siellä. Ei se on niin justiinsa. Nytkin on vain 11 kilometriä seuraavalle huoltopisteelle. En mä siis hyppää rautabussiin, mutta mä luon semmosen illuusion pään sisällä, että hei, tää voi olla ohi kohta. Sitten mä pääsen sillä tavalla aina huoltopisteeltä toiselle. Smart. Joo, siinä on minun taktiikka numero 5 vai 6 vai 7 vai en mä muista. Joten jatketaan vaan eteenpäin. Aamuaurinko nousee. Ja täällä on näitä mäkiä kurravaa, niin kohta on 100 kilometriä mittarissa. Alkaa pään sisältä kuulua ääniä. Hei, pst. Ai, sinä taas. Mitä jos sä lopettaisit? Et sä halua olla täällä. Sä voisit saada kaiken, mitä sä oot aina halunnut. Nyt heti luovuta tuohon seuraavalle huoltopisteelle. Ei ketään kiinnosta, miten sä pärjäät täällä. Joo. Niin. Tää vähän turhalle tuntuu. Tää on aivan älytöntä touhua kyllä. Haluaisin jo pois täältä. No niin. Sä pääset pois täältä, jos sä haluat. Sä pääset. Ja jos sä jäät siihen huoltopisteelle, niin kaikki sä voit suoraan aloittaa syömään suklaata ja vihreitä kuulia ja sipsejä. Sitten kun sä pääset takas Ylläkselle, niin sit sä saat käydä Jounin kaupassa ostaa mitä sä haluat. Joo. Pepsiä. Pepsi Maxia.
Taas oli yksi älytön nousu takana. Päästiin huipulle, mutta teki tiukkaa. Kyllä tää koko reissu tekee niin tiukkaa, että pitää vaan kestää. Komeet maisemat on täältä huipulta. Mä en tiedä, mikähän kukkula tämä on, minkä niminen tunturi on kyseessä. Annan kyllä kaikkeni. Siis jos jotakin, niin tälle matkalle mä annan kyllä kaikkeni, että mä pääsen edes maaliin. Aivan hurjaa touhua. Rupeaa taas tuo aurinko lämmittämään. Kello on nyt 7 aamulla. Kohta tulee 110 kilometriä täyteen. Alkaa jo tuo aurinko lämmittää. Peurakaltion huoltopiissä. Samania lähtee. Just lähi tuosta Peurakaltio, vai mikä peura se on? No peura kuin peura. Huoltopisteeltä jatkamaan matkaa. Mittarissa on 115 kilometriä, yli 3000 metriä nousu. Askeleet kohtuulle 130 000 tuli tähti. Jos haluaa painoa tiputtaa, niin siitä voi ottaa jo tavoitetta päiväaskelen määräksi. Mutta molemmissa jalkapohjissa on rakot. Tämä tulee aiheuttamaan ongelmia viimeiselle vajaalle 50. Mutta enää ei ole alle 1/3 jäljellä. Pitää vaan kestää. Pitää vaan kestää. Rakot on kyllä ilkeitä, mutta tää on muuten ensimmäinen ultra, missä on tullut rakkoja. Mutta tää on kyllä ensimmäinen näin pitkä ultrakin. Että onneksi ei ole hiertymiä vielä tullut mihinkään. Että pitää nyt vaan taistella niiden rakkojen kanssa vielä tämä loppu pois pyörimästä. Hei. Hyvin tää menee. Katsotaan nyt tätä polkua. Ei tämä lopu ikinä. Nyt kävellyt tätä varmaan 2 tuntia. Viimeiset 20 kilometriä on ollut ihan kauheita. Aivan kauheita. Ja vielä olisi monta kilometriä seuraavalle huoltopisteelle. Tää on aivan hirveetä. Tää on viimeinen kerta. Mä en tuu enää ikinä tänne. Se on ihan varma, että tänne kivikkoja ja juurakkoja auringon pahteessa. Tää on ihan hullua touhu. Ei mitään käsitystä selviänkö mä hengissä tuonne. Aivan järkyttävät rakot jaloissa. Pitäis vielä yrittää. Tuolle virekkää ei käy ja missään ei ole varjo. Viimeiset 20 kilometriä on ollut aivan helvetti. Mä luulen, että mulla jää tähän. Mulla on kroppa aivan ylikuumentunut. Se on hirveet rakot jaloissa. Mä en pysty oikeasti jatkamaan sitten. Pitäis nousta vielä tonne Ylläksen päälle ja Pirunkuruun, mutta en mä pysty oikeasti. Vielä isoimmat nousut tässä auringon pahteessa, niin ei. Mua on pakko todeta, että mä jätän kesken. Mä menen tuohon Ylläsjärven huoltoon ja hyppää siitä raatobussiin. Niin lähelle se jäi. Mut 2 hellepäivää oli mulle liikaa. Ja sitä paitsi mä asun pohjoisessa. Mä treenaan kylmässä ja pimeässä. Tämmöiset hellepäivät on mulla aivan hirveet. Ärsyttää, että jää näin pienestä kiinni, mutta en mä voi terveydellä. Mä oon aivan poikki. Mä oon antanut kaikkeni.
jos mä lähden tuonne mäkeen vielä, siis ihan oikeesti tonne mäkeen kapuamaan, niin siinä on riski, että mä saan jonkun lämpöhalvauksen tuolla. Ja iso riski onkin. Sitten mua pakko jättää kesken. Ylläsjärvellä paljon porukkaa näköjään. Joo, en mä voi lähteä miettikään nyt tonne kapuamaan vielä. Aivan polvetön taivas. Ei mitään. Kattokaa nyt, mä oon aivan poikki, aivan finaalissa. Vielä olisi 20 kilometriä se suurimmat nousut. Ei vaan pysty. En olisi lähtenyt tarpomaan. Kyllä pakko sanoa, että on kovia luita täällä juoksemassa. Aivan uskomatonta, että jengi lähtee vielä toisena hellepäivänä tonne. Sinne ne kapuaa kovimmat. Itellä ei rahkeet riittänyt tällä kertaa. Toinen hellepäivä oli mulle liikaa. Pakko nostaa hattua, että siellä on kyllä timantin kovia tekijöitä nyt, jotka oikeasti lähtee vielä puolimaratoni heittämään, jossa pitää kavuta tonne Ylläksen päälle ja sitten vielä Piruunkurun päälle. Jos mä läkähyn jo ihan tähän, kun mä yritän kävellä tuohon Saagahotellille ja että pääsen Ylläkselle. Mulla meni kaikki mehut. Ei siis. Turha niitä on selitellä. Ei vaan riittänyt tällä kertaa. Kaikkeni annoin kyllä ja yritin, mutta toinen hellepäivä oli liikaa. Siitä ei pääse mihinkään. No niin, nyt sitä ollaan Ylläskaltion hotellihuoneessa ja sukat pitäisi poistaa. Mä en tiedä uskallanko mä. Mitä sieltä löytyy? Ainakin on paskaset jalat. Ai saakeli. Hirveä rakko just tossa. Sitten on puttuvarpassa kanssa. Ja kantapäässä. Tässä toinen jalka. Ai saakeli, aika pahait. Tuolla kun mä olisin lähtenyt sinne Ylläksenmäkeen, sinne helteeseen, niin joo, ihan hyvä. Ihan hyvä, että jäi kesken. Nyt pitää mennä suihkuun kyllä ja peseytyä hyvin. Mä oon aivan poikki. Katsoo vieläkö sitä jaksaa tonne kisa-alueelle mennä vai ruppeeko nukkumaan. Pakko kai se on vielä pyörähtää. Pitää mun sieltä käydä ainakin ne droppagit hakemassa pois. Niin. Ja Jounin kaupassa on pakko käydä. Nyt lähtee käsistä. Kyllä mä oon se ansainnut. 140 kilometriä. Oma ennätys. Helteestä huolimatta. Pitää olla tyytyväinen. Pitää olla tyytyväinen kyllä, joo. Huomenta. Se on nyt kisan jälkeinen aamu ja tässä keräilyn vähän itteeni, lämmitin saunan tuossa ja koittanut kasata palikoita kasaan nyt ja mietiskellä vähän, että milkä se nyt tämä päivä tuntuu eilisen jälkeen ja ihan yllättävän hyvä fiilis on, että unta ei tarvinnut paljon kysellä, kun päälle löi tyynyyn, niin oli saman tien valot pois. Sen jälkeen kun oli käynyt syömässä tuolla pizzaa ja tämmöstä, että nyt loppu tosiaan ketoilu taas vähäksi aikaa, nyt palkitaan itsemme sitten ja kyllä mä tuossa kuukauden olin kuitenkin ihan puhtaasti ketoruokavaliolla niin, ja sitten kisan vielä juoksin ketoruokavaliolla tai no voidaanko banaania mä laskea sitten ketoruokavalioon mukaan, mä söin aika paljon banaania tuolla huoltopisteillä, pakko oli saada jotain raikasta hedelmää, niin se banaani oli kyllä aivan mahtava. Maailman parasta banaania. Bananas are for monkeys. Ja jalat on yllättävän hyvässä kunnossa. Ei tehnyt mitään ongelmia nousta sängystä ylös kyllä, että olen jopa yllättynyt, että oli kuitenkin pisin lenkki mitä mä oon ikinä juossut. Ja silti on jalat aika hyvässä kunnossa. Ainut mikä, niin nuo jalkaterät on aivan kauheat.
ne on niin kuin ne, mitkä nyt aiheuttaa ongelmia tästä. Mulla on vieläkin varpaat aivan turvonneet ja täynnä rakkolastareita, mutta se kuuluu tähän lajin luonteeseen. Aina on jotain, mikä menee sitten. Että viime vuonna sen 100 jälkeen mulla oli monta päivää jalat aivan palasina, mutta jostain syystä nyt tuntuu niin kuin todella hyvällä ja heti niin kuin seuraavana aamuna. Se voi olla, että se iskee se kipu vasta vähän myöhemmin. Mutta se tulee, jos on tullaksi. Muuten on kyllä tosi hyvä fiilis. Mä oon sitä mieltä, että se DNF oli nyt paras ratkaisu tässä vaiheessa. Enkä mä kadu sitä yhtään. Että mä olin oikeasti niin kaikkeni antaneena jo siinä vaiheessa, kun mä tulin sinne Ylläsjärvelle, että ei mua oikeastaan kaduta se. No totta kai kyllähän se harmittaa, kun ei maaliin asti pääse, mutta siis olosuhteisiin nähen, niin mä oon oikeasti yllättynyt, että mä pääsin edes noin pitkälle. Ja mitä mä kattelin vähän noita kisatuloksia, että puolet jätti homman kesken. Se kertoo jotain noista olosuhteista. En mä tiedä, mitä mä nyt on muutaman vuoden näitä ultrahommia harrastanut, niin en tiedä yhtään kertaa, että olisi noin iso prosentti jättänyt kesken kisaa. Joten olihan tuo nyt aivan älytöntä, siis täysin epäinhimilliset olosuhteet. Ei kenenkään pitäisi juosta yli 30 asteen helteessä montaa päivää, se on ihan selvä homma. Mutta joo. Kyllä siis sanon oikeesti, että kaikki te, jotka juoksitte maaliin asti 2 päivää helteessä vielä, niin pakko nostaa hattua ja niin kuin valtava respect. Olihan tuo nyt aivan uskomaton suoritus. Ootte aivan timanttisen kovia tyyppejä kyllä ja siis suorastaan kunnia oli juosta teidän kanssa tuolla ja että pääsi juttelemaankin sit siinä matkan aikana teille, niin se oli ihan mahtava. Ja kiitos teille oikeesti, kenen kanssa sain jutella tuolla matkan aikana, että ilman teitä niin mä en tiedä, olisinko mä päässyt edes noin pitkälle. Että se antaa niin paljon kuitenkin sitten motivaatiota ja energiaa itsellekin, kun pääsee vähän juttelemaan muiden kanssa ja jakamaan kokemuksia siinä matkan aikana. Niin todellakin iso kiitos kaikille, kenen kanssa sain jutella. No matkan aikana ja matkan jälkeen ja ennen matkaa, että oli tosi mukava jutella ihmisten kanssa kyllä. Ja osa varmaan sai kuulla siitä minun ränttäämisestä sitten siellä jossain loppuvaiheessa, kun mä olin ihan poikki ja viimeisillä, niin saattoi olla, että siinä ei ollut ihan hirveän positiiviset tuntemukset enää siinä vaiheessa, mutta anteeksi siitä sitten, jos joku joutui kuulemaan jotain negatiivista. Mutta joo, maasto oli tosi haastava. Siis tuolla maasto on todella haastavaa. Kivikkoa ja juurakkoa suuri osa matkasta ja se on varmaan yksi syy, miksi mulle nuo rakot tulikin sitten, että ensimmäiset 100 kilometriä meni ihan ok, mutta 100 kilometrin jälkeen rupesi tulemaan oikeasti niin pahoja rakkoja, että ei enää mihinkään sitten ja kyllä mä 40 kilometriä sen oikeastaan peurakaltion jälkeen rupesi olemaan paljon ongelmia sitten noiden jalkojen kanssa. Ja kyllähän nyt niinku tommoset niinku varpaassa olevat rakot ja tuo kantapää syrjässä olevat rakot menee vielä, mutta sitten kun ne rupesi muodostumaan tuonne päkijöiden alle, niin se oli aivan hirveätä tuskaa sitten sinne Ylläsjärvelle asti. Kuitenkin sen 40 kilometriä piti sillä kivikossa tarppoon, niin se oli kyllä paha paikka. Mutta kyllä suurin syy lopettamisella oli helle. Jos ei olisi ollut noin kuuma ja jos olisi ollut vähän varjoa, niin kyllä mä varmaan olisin yrittänyt sitten vielä rakoista huolimatta loppuun asti mennä. Että sehän on vaan niinku kipua. Että sinänsä ei mitään, mutta sitten tuo helle teki sen, että mulla tuli oikeasti vähän niinku pelko siitä omasta terveydentilasta. Että mä olin niin oikeasti lämpöhalvauksen partaalla jo siinä Ylläsjärvellä, että jos mä olisin lähtenyt vielä moneksi tunniksi kapuamaan jotain Yllästä ja pirunkurua ylös, niin ei siis pakko oli ruveta miettimään järkevästi näitä asioita. Ja tämähän on vain juoksemista, ei se ole niin vakavaa kuitenkaan, että aina tulee uusia mahdollisuuksia ja uusia kisoja, mutta on olemassa vain yksi ihmiselämä. Ja mun mielestä ei kannata ottaa riskiä sen suhteen. Jos tuntuu oikeasti sille, että niin kuin tässä on iso mahdollisuus käydä pahastikin, niin sitten kannattaa oikeasti miettiä moneen kertaan se asia, että kannattaako lähteä jatkamaan enää sen jälkeen. Itelle tuli nyt ensimmäinen DNF tässä, mutta en tosiaan kadu sitä, koska mä annoin, mitä
minusta vaan nyt lähti näinä hellepäivinä ja se toinen hellepäivä oli yksinkertaisesti liikaa. Siitä ei pääse mihinkään. Tämmöiset tuntemukset tänä aamuna. Tunnin päästä lähden aamupalalle tuohon hotelli aamupalalle ja sitten lähden varmaan ajelemaan Sodankylää kohti. Aivan hirveä nälkä on kyllä. Odotan innolla tuota aamupalaa ja nyt saa vihdoinkin kahvia taas koneeseen. Niin mähän juoksin tuolla, mulla ei ollut mitään piristäviä aineita, ei ollut kofeiinia, ei mitään. Mä halusin kokeilla, että mä lähden ihan raakana. Jätin kaikki ne vaelluskepit ja kofeiinit ja särkylääkkeet kokonaan pois. Mä halusin testata, että miten pitkälle sillä tavalla pääsee. Ja tuo oli nyt mulle niinku se raja sitten. Kyllä vaan. Ei tässä mitään. Tästä se päivä lähtee käyntiin pikkuhiljaa ja pitää ruveta editoimaan videoa. Katsotaan, kuinka pitkään tässä menee. Aika paljon kuvasin materiaalia kuitenkin tuosta matkalta, että varmaan saadaan ihan hyvä pläjäys aikaiseksi. Ja kiitos tosiaan kaikille, kiitos järjestäjille, kiitos osallistujille, kiitos niille ihmisille, jotka oli kannustamassa sillä matkan aikana. Oli taas aivan mahtava tapahtuma, olosuhteet huomioiden. Aina se on mukava olla mukana tämmöisessä porukassa juoksemassa, että se yhteisöllisyys on niin iso juttu näissä ultrajuoksuhommissa, että se kyllä innostaa itseäkin sitten yrittämään kovempaa. Se on ihan selvä. Ja edelleen valtavasti onnitteluja kaikille niille, jotka pääs maaliin asti. Siis huikea suoritus, aivan yliinhimillinen suoritus, pakko myöntää. Mutta joo, ei mitään. Kiitos katsomisesta ja ensi kertaan.